tuli vähän puskista, että miksi sä toi... Mä haluaisin jutella Lindan kanssa. Älä anna mua häiritä millään muotoa. Ei tulis mieleenkään. Ala painua. Näitä naisnäyttöjä. Yritä vaikka Monikaa. Sen perässähän sä oot juossut pää kolmantena jalkana. Kumpaa Monika sä tarkoitat? Parasin meille ajan pariterapiaa. Tommi! Kamera käy. Eli sanoit sä sen vai et? Täällä pitäis katso tänne päin, tää on ihan mahdoton tää tonka yhtä. Käy. Ja valmiina. Polkava. Se on hytkyt siellä! Mä varasin meillä ajan pari tänään. Et oo tosissaan. Kummasti käräjäoikeus vaan sai ne. Et sä nyt voi... Ei kun sen. No tätä vielä, No kummasti käräjäoikeus kuitenkin sai ne. Sen. Ei taas! Mä kirjoitan sen sen mutsi. No kummasti no niin, seuraava. Mä vaan haluais Karille lisää mitään ikävyyksiä. Älä samurahdi sen matkan kohtaan. Jätkän matka. Mulkun. Taasko te molemmat sekaannutte siihen lyhyen, vähän peikon näköiseen mieheen? Ei, äiti rakas, vaan tällä kertaa kyse on mun umpipaskasta akiomiehestä. Mä kyllä nyt mokasin sitten. Kiitos! Joo, kyllä se niin on nähtävä. Sen sun pyörtymisen aiheutti voimakas nestehukka. Ei siis mitään vakavampaa. Anteeks! Eikö se ole ihanaa, että sun ja Monikan kännipetoksesta syntyi itkua ja paskaa vääntävä riesa? Just. Ja semmonen päivä sulla. Mitä mä sanon siihen? Ai niin, ei mun vi***. Tästä mä kelpaan sulle muutenkin kuvaa illalle seuraksi. Anteeks. Tästä mä kelpaan sulle muutenkin kuvaa illalle seuraksi. Mä oon ollut pitkään poissa kuvioista. Ehkä on hyvä saada joku, joka oikeasti tuntee tyypit just nyt. Mä en yleensä tee isoja ratkaisuja näin. Mä en nyt pysty tähän. Oikeesti mä... Mä en malta odottaa, että pääsen kehittämään tätä paikkaa. Sitä paikkaa. Tätä ostaria. No, vielä vähän aikaa sit sä olit sitä mieltä, että alas salaa sut jotain. Kiinnostaisiko sua työkeikka? Onko tässä nyt kyse jostain vanhoista kauneista? Ei. Siinä naisessa ei ole yhtään rehellistä aivosolua. Siinä naisessa ei ole vain yhtään rehellistä solua. Pidetään peukkoja, että se sulosta. Ulosta. Sillä on vähän pidätysongelmia, näin meidän. Sä tulet katuun, kun sä saat tietää, kuka sun kämpäs asuu. Mitä sä nyt puhut? Ai nytkö alkoi kiinnostaa? No kerro. Linda joutui vankilaan. Ja Lasse on... Lasse. Mikä sen nimi on? Aaro. Joo. Siitä sama paikka ja käy edelleen. Mut eiks Aaro vielä ole? Joo. Pidetään käynnissä ota... Anteeks. Mä en... Ei sun... Mun tarki... Siis olet sä niin kännissä, että sä et muista mitään? Muistaanpas. Niin senkin, et sut piti tyyliin heittää pihalle, kun olit niin innoissasi. Sä lähdit silloin niin yllättäen, mikä tietysti on ihan ymmärrettävää.
No mut se on mennyttä. Mitäs sulla nyt sitten noin niinku nykyään muuten menee? Mitäs sulla nykyään sitten? Mitä mä sanon? Miten mä sanon sen? Kiva nähdä sulla. Kiva nähdä. Tuhanteks. Kiva nähdä sulla. Kiva nähdä, että sulla menee hyvin. Sä lähdit silloin niin. Mä ajan tätä auesta. No. Sori. No niin. Joo. Ottaisitko kuitenkin jotain vaivanpalkkaa? En mä siksi kysynyt. Ei, ei, ei. Ota nyt vaan. Koko kauppa taisi olla Alissan kosto Jirille. No ei sen perusteella, mitä se Mimmi on tehnyt klubin eteen. Sinun olisi vähän varuillaan se. Fine. Joo, mä sanoin, että mä otan sua vallottaa sen klubiin kokonaan omaksesi. Sun. Jotain. Sanoja. Genetiivejä. Oliko hyvä? Eikö sun olisi pieni tähän puhunut? Niin mikä oli? Jää taistelua, että Oi, mitäs sinä? Valmis! Niin? Helvetin hyvä. Ei enemmän nyt ollut liian tyly. Et. Kyllä mä ymmärrän. Etkä sä olis noin hyvä ystävä, jos et sä puhuis suoraan. Iltaan ja ei. Anteeks! Mitä Eeva tarkoitti? Onko sillä ollut jotain riitaa? Pietari petti sitä. Joku tuntemattoman naisen kanssa parin reissulla. Ensin Eero oli luvut, että se on Peppi muuten. Peppi? Mitä vittu sä teet? Tätä radiopuhelinkin. Oisit voinut vahtia Ilja kanssa huomenna. Mummi? Älä rinkuta. Apua. Kyllä mummi musukka voi jäädä tänne vielä, jos te haluatte olla kahdestaan. Saman tien mä sen nyt heti mukaan. No sitten samalla otat myös mummin tekemää pullapitkoa, niin voitte herkutella koko perhe yhdessä. No niin, hemmotella. Last Christmas I gave you my heart. The very best day I gave it away. Selling for tears I give it to someone special. Sä et halua sopia. Ota. Sinun tuli hiuksia vielä. Sulla on tossa jotain. En mä saa sitä. Mennään tän aikaisin nukkuun, niin sit sä oot sit lähes chit-chat. Kysellä vielä niitä sanoja. Kysellä vielä niistä sanoi. Kuulit sä? Miks sä ymmärrät? Mitä helvetti? Sanni, laita ne kiinni. Se, että kerran käyn laittaa Sanni, ei tarkoita, että se tapahtuu uudestaan. Hava suu. Mä kyllä muistan, ilman että sun täytyy siitä mulle uudestaan kertoa. Mitäs lähtee? Nähdään. Mä makasin täällä. Sitä se teettää kun jälki. Voi että mä en saa sanottua tätä. Kyllä nyt saa. Tulee saman tavan. No okei. Sitä se teettää, kun seksi välittää.
No niin, isäntä alkoi heti saarna. Älä hermostu, älä hermostu, Kalikari kulta. Mut ethän sä ehtinyt soittaa edes lisävoimia, kun tää karannut lammas tuli kotiin. Onneksi en ehtinyt. Säästyttiin turhalta tutkimukselta. Ja sulla on ihan tarpeeksi sössiä omassa elämässä. Skipiä. Sotku. Ja lähtee. Ei lähde. Aivan. En mä tiedä, miten tää otti minua. Lähde. Ei lähde. Ja sulla on ihan tarpeeksi sotkua omissa elämässäkin. Mies kattaa kupit neljälle. Kolmelle riittää. Mulla on vähän muuta menoa. Kai sä sentään jäät. On pullaakin.